Niin se on Mattias ja Ville pelailemassa täällä. Me jäätiin... Ui! Mä menisin painaa Never Gamea, mutta ei ihan. Joo. Tää... Ja 3 syöhön. Juu. Ja nyt laitetaan vähän ääntä. En otkaas niinku hei hetki. Oho, sori. Sori! Oottakas vähän. Vähän noin. Juu. Nyt sitten. Oho. Ei toi nyt haitannut. Ai niin, muuta siitä pelisarjasta, mitä me mietittiin. Sitä. Niin se kyllä toteutuu. Niin, mutta eihän kukaan vielä tiedä, mikä se on. Ei, mehän kerrottiin siitä jo siinä vaiheessa. Kai me ei upattu sitä. Ai niin joo, niin että kävi pieni ongelma yhdessä kohtaa, mutta... Niin, jotkut vissiin näki sen, mutta kaikki ei. Joo, piti sellainen poistaa. pieni... Se piti poistaa yksi video. Yksinkertaisesti. Siinä oli vähän sellaista jännää juttua. Niin, ja eli sen sarjan nimi, tai siis tarkoitus olisi, että tehtäisiin vaikka nyt, no mitäs mä nyt sen sanoisin, yöllä vaikka video, tai useampi, tai ei nyt välttämättä yöllä, tai silleen yhtenä päivänä useampi video eri peleistä. Niin sitä me vähän mietittiin. Joo, ja sekin varmaan... Oi juman, kun toi kalja jätkä tulee. No niin. Hyvä. Menee, Mattias. Bearfriend. Joo. Siis, miksi tällaisia jätkiä pitää olla? Joo. No niin. Mukavaa. Okei. Mau. Älä katso sitä koko ajan sitä näyttää. Höö. Mattias. Musta tuntuu... Missä on sen... Kutsu Bonnia sinne yhteen paikkaan. Tuleeko Bonnia venttiileistä? Ja hyvin voi tulla. Musta tuntuu, että... Tää näyttää aika pahalta. Joo, ei se haittaa. Eikö haittaa? Ei tää näytä. Kutsu. Ja kato venttiilit. Se on tässä. Jees. Tuossa se on aika useasti. Hei, mikä onkaan se Kalja Freddin huone? Se on... Error. Oliko siinä kamerassa joku? Se oli Chiku. Voiko tästä tulla Chico? Oh, no se oli Chica. Oliko? Joo. Uskoin, että se pelit sitä. En mäkään kai. Tai no, en mä tiedä oliko se Chica. Noi tietää noi katsojat kai. Jos ne on ainakin viisaita katsojia. Tässä on Bonnie jossain. Jos meille on katsojia. Ei meillä ole. Me ollaan niin huonoja. Kato tuonne vasemmallekin välissä. Ihanaa. Liikkuuko joku tuolla sillä vai? Joo, niin mäkin katon vähän. Ei siellä kukaan. Joo, ei siellä vissiin voi Bonnia tossa seisoo. Ei siellä kukaan Bonnia. Aha. Bonnia ainakin jossain on vähän kiusaa meitä. No, vähän vaan. Musta tuntuu, että nyt joku Kalja Freddy tyyli. Hyvä, Joo. Mattias. Mä aina osaan kuusta kaiken. Siis miksi mä katoin siihen niin pitkään? Mä oon ainakin heti vaihtanut kameraa. Niin mäkin, mutta mä en pystynyt. Hei, mikä on sen... Tää hyvä. Se on siellä. Onks tää Kalja Freddy? On. Se on toi 2. Ja nyt mä... Moi. Joo. Onko täällä tubetukset käynnissä? Oliko ne kumman verkkarit mä panin koneeseen? Toivottavasti ne oli Ville. Aivan suomut siis. Mulla oli sellaiset... No, Juu. Ymmärrät joka tapauksessa. Sinne ne nyt meni. Niin. ja näikkös ton kaveri. Wow! Mä tiesin, että se oli se Emma-pelästä. Mä en... Okei, no saa varmaan nyt tästä jatkata. Joo. Voin jatkaa. Mä tiesin, että se oli. Niin, miekin tiesin. Ei kun tiesin. Painu ne. Joo, ethän. En painutkaan. Et sä edes pystynyt.
Ai niin, minipeli. Ei tullut. Ei tullut minipeliä. Ai niin, koska me ei vedetty kenttää. Tää jotenkin tuntuu tää kännykkä vähän jännältä kädessä. Ai koska siinä ei ole suojakuoria. Niin. Mä otin suojakuoret pois. Mä en tykkää niistä. Vaikka ihan hyödyllisiäkin. Missä kaljafareet tullut? Miksi me tehdään aina niin päin, että sä aloitat? Siinä pelaa Se on niin kätevää aina. Missä kaljafareet on? Se on se ihan toi. Mä en oo niinku kai ikinä saanut Foxia tässä. En mäkään. Eiku kerranhan me ollaan saatu. Niin saatiinkin. Kai. Mä saisin saada ne joskus 4 yössä kai. Joo. Penttiilistä ei. Audio. Mikä audio devises? Audiohan on se, kun Bonnia kutsutaan sinne huoneeseen, niin siinä on se audio. Joo. Niin se ääni. Mä saan aina kuumutukset, tiedätkö niistä valoista, jotka välkkyy. Mä tuon saman sydänkohtauksen tässä pelissä. Mitäs tässä nytten? Kuitenkin nyt heti, kun mä pääsen kameraan, niin sit siinä on Balloon Boy. Juu. Onko sulla koskaan käynyt? Niin onko se mahdollista? En tiedä. Oho. Ponni. Kaljafareddy. No Kaljafareddylle se ei voi paljon mitään. Ei voikaan. Se pitää vaan... Onks toi niinku... Bonnie varmaan vielä? Ei se oo Bonnie. Eipä. Bonnie kuuluu tosi monesti. No niin, come on. Koko ajan näitä Audia erraria. Mä en nyt tiedä. Haluanko mä pelata tätä peliä? Op! Kutsu se nyt sinne. Oh shit. Se tulee vielä. Tosta ei hyödy mitään. Joo. Voi nyt. Nyt tulee Bonnie. Joo. Kato sinne huoneeseen. Kyllä se sieltä Ihan varmasti tulee. What? Hei jätkä. Joo. Me ollaan nyt tässä kuinka pitkälle sä pääsit Mattias tässä? 3 AM kai tai 4, en muista. Muistatko kun säikähettiin? Toi ilme oli. Ja muistatko me säikähettiin, niin vaikka me tiedettiin, että se oli sua tuli siihen. Joo. Hymyileekö se? Nyt tulee Kaljafareddy ihan varmasti. Ei, sen pitää näkyä tuolla, ellei se mene jo piiloon. Se on Kaljafareddy. Ei siinä muu oo kuin Kaljafareddy. Se on Kaljafareddy. Tää näyttää sille aika pahalta. Joo, nyt se Bonnie tulee. Se mä silti säikähdin. Mitä? Vielä. Ai niin jo. Tää on vissiin viimeinen yritys. Mä oon huono tässä. Katsotaan mitä kello näyttää vähän se. Älä matkimasteria. Ei se on matkimista. Okei, ei meille se oo kelloa, mutta Joo. on. Tossa. Toi. Kello olisi nyt painanut siitä. Niin, se olisi aika ihanaa. Vois olla. Mä tiedän, että täällä on se Bonnie. Niin se olet. Itse asiassa... Hei. Tää on Kaljafareddy. Kato, se menee tosta ovesta tonne vai tosta, mä en muista. Mä en tykkää olla tässä kamerassa koko ajan. Mä tykkään aina välillä katsoa tänne. Mä tiedän, että täällä on Bonnie. Ei ole. Ei ookaan. Ei ainakaan Mä vielä. vaan huijaan sua. Tää on sinänsä aika kiva peli. No. Onneksi vaan sinänsä. Niin. Tehdäänkö tästä vähän pidempi jakso, jos säkin niinku vielä? What? En mä kyllä tiedä. Jaksaako. No siinä olisi ehkä sellainen, saattaisi olla 16 minaa, niin ehkä se on vähän liikaa. Ehkä. Onneksi elämässä on sana Katsotaanko ei. Kaljafareddy paikoillaan? Juu. Mä en oikein Miten voi estää Kaljafareddyn? painamaan play audio sinne. Hei! Eihän. Toi kuulostaa
Onks toi Balloon Boy vai Kalja Freddy? Mä uskon, että se on jompikumpi. Tai molemmat. Joo, sä oot ihan paikallaan. Se ei ole Kalja Freddy. Miten se voi estää Kalja Fredyn, että se tulee? Kai painaa vaan play audio. Ei mun mielestä. En mä. Ja se ei oo se. Painotaan. Mä olin just katsomassa Venttiä. Oliks siellä joku? Se näytti ihan Niin näytti muuten. Ja se painot liian myöhään sitä play audio. Nyt saattaa tulla. Älä kato nyt Ventille, kun me tiedetään, että... Audio taas. Oliks siellä joku? Ei, en mä näe mitään. Musta tuntuu niin, että joku Kalja Freddy on tässä ihan vieressä tuossa. No kato. Ei. Juu, Älä hyvä ehkä kato Mattias. sinne. Joo. Onko Kalja Freddy paikoillaan? On. Seuraavalla kerralla sä saat aloittaa, Asko. Anteeksi. Tämä huone vedän aina. Onko Kalja Freddy missä? No niin, videoerrori. Mä oikeesti näen aina ton peilin takaa, että siellä olisi joku, Niin mutta siellä sama. ei oikeesti oo mitään. Tai sit siellä on, ei voi tietää. Tiedä. Onks Kalja Freddy missä? Ihan omassa kotonaan. Onneksi. Omassa kotonaan. Suomen kieli. Älä! Sä failasit. Enkä Hyvä Mattias. Hyvä Matti. Jos se tulee sinne ja sä painat play audio, niin sit käy vähän huonosti. Eikä käy. Joventti. Siis joo. Op! Estin just Balloon Boyn. Okei, täällä. Siinähän se. Onks tää niinku... Ventili. Kuka venttileistä tulee? Tiedätkö mitä tuo ventileerori tekee? No. Siis ei muuten sillä, mut siis ventili. Hei! Näinkö mä tuolla jonkun? Siis Vaan pelottaa, et siellä oli. ventiilit menee tukkoon. Joo. Et sä et saa enää happoja. Niin sen takia Oikeesti. Totta kai audioerrori, venttiilierrori ei nyt ihan heti tarvii korjaa. Niin ei oo kovin vaarallisia. Puolet on ajasta menty. Joo, nyt kun voittais. Toivottavasti. Joo. Hei! Se toi Jukka ja Freddy. Se on ihan... Se on perus Freddy. Onks Kalle... Niin, mutta toi kävelee tolleen hassusti. Humala Freddy. Sen takia sen myyn. Shit. Siinä. Se tulee, mut... Joo. No, toi oli tavallinen Freddy ehkä. Eiks perus Freddy tapaa? Tappaa se. Kyllä se muuten tappaa. Tappaako? En mä tiedä. Oliko se Bonni? Oli. Joo. Eikö sä voit vielä yrittää soittaa play audio nopea? Enkä voi. Voit, sit se menee tonne puolelle, kato kun sä katot nopea. Okei. Jos sä tosi nopeasti teet, niin Väärä paikka. se taas lähtee. Hei. Onko 5 AM oikeesti? Nyt ei kusta. Nyt ei muuten varmaan kusta. No niin, nyt jäädään tähän paikalle. 5 AM. 5 AM. Jos Mut tulee... jos oikeesti tulee Balloon Boy nyt, niin se on vähän kusettu. Tai välkkyvalot. Niin, tai siis se Freddy. No, se on ihan Jeesuksesta kiinni. Mikä Jeesus ja Jeesus. Ei nyt siitä ole kiinni, mutta... Joo, kiva. Hei, kiitti. Ihan sikänä, hei. No 5 AM jäätiin. Okei, mä en vielä sano mitään ihan varmuudeksi. Kyllä. Okei, nyt tää menee, joo. Joo. No 5 AM jäätiin ja sitten... Se on vähän niinku... Se olisi niinku... Ai niin, joo. Joo, no moro. Moi.